Hyvää iltaa 10 uutisista. Suojelupoliisi on turvallisuussyistä siirtänyt pääministeri Rotkan perheen turvapaikkaan. Radikaaleista päätöksistä järjestäytynyttä rikollisuutta vastaan tunnettu pääministeri on saanut suoria uhkauksia ääriliikkeelle. Neiti Rotka, koodi punainen. Nyt punainen. Olette vaarassa. Agentti Ylhä, agentti Aalto. Teille on kiireellinen tehtävä. Pääministerin tyttären piilopaikka on paljastunut ja hänet on kidnappattu. Teidän tehtävänä on tuoda tytär takaisin ehjin nahoin. Ketä epäillään kaappaajaksi? Kaappaajaksi epäillään pahamaineisen Lebedev-rikollisliigan pääjehua Valentina Jakovia ja hänen oikeaa kättään Dimitri Maksimovia. Meillä on tiedossa liigan oletettu olinpaikkansa. Lähetämme teille koordinaatit. Aloittakaa lähtöjärjestelyt välittömästi. Emmekö voisi vain... Kaikki aikanaan, toveri. Tarvitsemme hänet elävänä. Vielä. Mihin ihmeeseen me tuollaista pikkutyttöä tarvitsemme? Pääministeri Rotka on murjannut meitä alaspäin aivan liian kauan. On aika iskeä takaisin. Jos sä metsään haluat mennä nyt, niin takuulla yllätyt. Mikä on suunnitelma? Yksi kerrallaan. Saatana! Ei hätää, pilotin paikantimen heidän autoonsa. Voimme jäljittää heidät. Se on paikantimen tarkoitus, Ylhä. Ootko valmis?